Maku. Joo. Ihan se kellokin. Joo, 10:05. Ja tosiaan, minun pitää kuvata tämmönen ilmoitus. Video tehdään nyt mun piti mainostaa mitä täällä on nyt? Niin tosiaan, joka mulle teki tän bannerin ja sitten profiilikuvan. Niin sen kanava on Santeri. Tämmönen. Sillä ei oo montahan tilaa. 142. Se on tosiaan kaveri ja se tekee noita bannereita ja profiilikuvia. Niin minä mainostan nyt Santeria tässä videossa ja ihan hienoja. Tämmöisessä tekaisessakin 800 minuutissa. Ja profiilikuvassa ei kestänyt kyllä kauan. Hyvää jälkeä. Netissä on nyt joku hätänä, kun ei parin päivän toiminut netti ja pitää olla täällä puhelimen kautta tää netti. No hieno taustakuva on. Joo. Niin tämmönen lyhyt ilmoitusasia ja kohta tulee 800 tilaa ja täyteen. 769 nyt. Ja tulee varmaan joku 800 tilaa ja spessukin ja koitan keksiä jonkun hyvä spessu. Joku hyvä. Joo, tässä nyt editoin ja videota ja vielä jäi se sanomatta, että kiitos kaikille tilaille ja teitä on tullut nyt aika paljon ja kiitos vaan tilaajille. Niin tämä tulee varmaan tämän päivän aikana tuppeen tämä video, että 26.6. En tiedä sitten kauan kestää tulla puhelimen netille upata video, mutta koitan saada täksi päiväksi tämän videon tehtyä, niin nauttikaahan outurosta sinne, niin moro!